Tää meni tasaisesti. Okei, Minna, lattia on sinun. Huomenta, olen Minna Kivipelto, Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, sosiaalityön arviointi- ja vaikuttavuustutkimuksen dosentti ja tutkimuspäällikkö sosiaalipolitiikan tutkimusyksikössä. Ja tuohon äskeiseen kysymykseen oikea vastaus olisi varmaan ollut avain, eli avainmittari on mittari sosiaalityön vaikuttavuuden arviointiin. Mutta tänään mä en puhu avainmittarista, vaan vähän perustelen ehkä enemmänkin sitä, koska avain vie niin paljon aikaa ja meillä on nyt todella tiukka aikataulu. Juha Teperin maininta tuossa kirvoitti myös omaa ajattelua, että olen täysin samaa mieltä. Että vaikuttavuuden arvioinnin mittareiden ja kaikkien näiden menetelmien taustalla täytyy olla nämä perimmäiset tavoitteet, mitkä työllä on. Ja eilen yritin poimia vielä viime hetkellä, että löytäisikö jotain uutta tähän asiaan sosiaalityöstä, mutta kyllä me näillä vanhoilla määritelmillä mennään tällä hetkellä vielä, että sosiaalityön tavoitteet on pääosin määritelty sosiaalihuoltolaissa ja siellä puhutaan, että sosiaalityön tarkoituksena on tämmöiset yleiset niin kuin hyvinvoinnin, yhteenkuuluvuuden ja valtaistumisen ja vapautumisen tavoitteet. Mutta kovin epämääräisiä minusta nämä on, niin kuin jos ajatellaan tätä vaikuttavuuden arviointia. Kovasti kaipaisin ja olen vuosia tässä kaivannut sosiaalityölle ja sosiaalipalveluille yhtä täsmällisiä, tarkkoja, niin kuin yhteiskunnallisia tavoitteita kuin terveysalalla on. Et Juha sanoi esimerkiksi niin kuin kuolleisuuden vähentäminen tai terveyden, että ihmiset elää terveempänä ja pidempään, niin ei meillä niin kuin sosiaalihuollossa tällaisia ole. Ja peilihän tässä pitää katsoa, mutta yhteistyötä tarvitaan, että me saataisiin tämän tyyppiset tavoitteet määriteltyä, että ylipäänsä voidaan mitata sitten, onko sosiaalityö vaikuttavaa. No jos ajatellaan näitä perimmäisiä tavoitteita, mitä tuossa äsken oli, niin sosiaaliset tekijät Suomessa on aika hyvällä tolalla tällä hetkellä. Puhutaan, että meillä on moni asia parantunut yhteiskunnassa, työttömyysaste on laskenut ja työllisyys noussut ja ihmiset voivat kaikki puolin hyvin ja olemme yksi onnellisimpien maiden joukossa tällä hetkellä. Mutta niin kuin monesti professori Juho Saarikin on maininnut, että meillä on tämmöinen kahtia jakautuneempi yhteiskunta kuitenkin. Meillä on edelleen niitä, jotka putoavat kelkasta ja valitettavasti monien uudistusten myötä tämä putoaminen on niin kuin lisääntynyt. On tullut entistä vaikeampia ryhmiä, joita meidän sosiaalityössä pitäisi pystyä auttamaan. Ja näitä uudistuksia on meneillään tälläkin hetkellä. Ja vuosikausia on esimerkiksi työttömyysturvaan tehty heikennyksiä, erilaisia indeksijäädytyksiä on tehty perusturvaan. Sitten toimeentulotukea on muutettu, joka on nyt havaittu, että sillä on suuria vaikutuksia, että kun toimeentulotuki on siirretty Kelaan, että siinäkin kelkassa on tippunut moni pois joukosta. Ja myös tulottomuus on lisääntynyt Suomessa. Että vielä muutama vuosi sitten meillä oli noin 30 000 tulotonta, mikä on hirveä määrä sekin, niin nyt niitä on melkein 50 000. Et nyt on todella tärkeää seurata näiden politiikkatoimien vaikuttavuutta yhteiskunnallisella tasolla. Ja se tarvitsisi juuri sitä yhteiskunnallisten tehtävien määrittelyä. Miten sosiaaliset tekijät vaikuttavat sitten terveyteen, niin WHO on jo pitkään tuonut esille tämmöistä käsitettä kuin sosiaaliset determinantit, eli terveyden taustalla vaikuttavat sosiaaliset tekijät, jotka on erittäin tärkeitä. Siellä on WHO:ssa iso tutkimusyksikkö ja ohjelmat menossa tämän asian osalta, että meidän pitäisi pystyä tunnistamaan ne tekijät, jotka vaikuttavat terveyden tilan taustalla. Mitkä sosiaaliset tekijät edistää meidän hyvää terveyttä ja mitkä sitten heikentää. Ja näyttöä on esimerkiksi juuri tämän tapaisista asioista. Näitähän me kaivataan Suomessakin tämän tyyppistä näyttöä. No, jos kansainvälisesti on jo näyttöä siitä, että alhainen koulutustaso, alhainen tulotaso, asumisen puutteet, työttömyys, huonot elinolot ja elinympäristö vaikuttavat myös näihin terveysindikaattoreihin.
Eli ihmisten terveydentila huononee, jos on huono koulutustaso tai tulotaso. Ihmiset elävät lyhyempään, jos on huonot elinolot ja elinympäristö. Tämä on niin kuin kansainvälisesti havaittu asia. Niin on mielenkiintoista, että miten me nyt täällä Suomessa sote-uudistuksessa esimerkiksi tajutaan tämä, että meidän täytyy panostaa näihin sosiaalisiin tekijöihin, jos me halutaan muutosta terveydentilaan. Että nämä ei ole niin kuin tavallaan erillisiä asioita terveydentilasta ollenkaan. Ja mun käsitys on se, että Suomessa on jo niin hyvä terveydenhoitojärjestelmä ja kaikki osaaminen, että tavallaan sen ylivirittämiseen meillä ei enää ole kauheasti varaa eikä mahdollisuuksia. Toki aina parannuksia voidaan tehdä, mutta täällä sosiaalialan puolella on todella paljon panostettavaa, mihin voitaisiin sitten katsoa. Britanniassahan tehtiin tällainen lievähkö virhe siinä terveydenhuoltouudistuksessa, että ne ei panostaneet näihin sosiaalisiin tekijöihin. Eli siellä esimerkiksi makuutettiin ihmisiä paljon sairaaloissa, jos mä käsitin oikein, niin tämän tyyppisiä virheitä siellä on tehty, ja sen takia terveydenhuoltouudistus onkin sitten osoittautunut harvinaisen kalliiksi. Tässä on muutama esimerkki vielä näistä sosiaalisista determinanteista, eli mitä on näissä WHO-tutkimuksissa havaittu, että monien sairauksien omaavia ihmisiä tulee päivystykseen ja kalliisiin hoitoihin sen takia, että heidän sosiaaliset tekijänsä ovat romahtaneet. Ei oikeastaan sen takia, että se terveydentila on romahtanut. Ja nyt tätä pitäisi seurata. Et on joissakin amerikkalaisissa sairaaloissa lisätty sosiaalityöntekijöitä ja havaittu, että heidän lisäämisensä ensiapuun vähentää ensiavussa käyvien sairaiden määrää, koska ne todelliset syyt on monesti sosiaalisia. Ja tätä pitäisi seurata, että mikä vaikuttavuus on esimerkiksi sillä, lisätään sosiaalityön osaamista ensiapuun kalliisiin palveluihin, eikä nyt niin kuin näyttäisi tässä sote-uudistuksen kohdalla tapahtuva, että niitä niin kuin vähennetään, mikä on niin kuin aivan katastrofi, jos näin käy. Eli tässä näette esimerkkejä, että minkälaisia sosiaalisia tekijöitä siellä on. Ja puhutaan näistä juurisyistä, että mitkä on terveyden ja heikon kunnon takana olevia juurisyitä, ja niihin pitäisi pureutua. Ne on niitä sosiaalisten tekijöiden huomioon ottamista. Ja näiden vaikuttavuutta meidän pitäisi arvioida, ei minkään yksittäisten toimenpiteiden. Eli sosiaalityö on siinä mielessä todella haasteellinen ja laaja arvioitava, että siellä täytyy pystyä löytämään nämä juurisyyt. Minkä takia diabetespotilas tulee uudelleen ja uudelleen ensiapuun? No ehkä sen takia, että hänellä ei ole näitä elämänhallinnallisia ongelmia laitettu kuntoon, eikä ole saatu asumisolosuhteita kotona kuntoon. Hän tulee aina vaan uudelleen ja uudelleen, vaikka kuinka paljon panostettaisiin siihen oma hoitoon ja terveyteen. Ja näin poispäin. Eli tällaisia tekijöitä pitäisi voida tunnistaa. Ja tällaisia lauseita näkee nyt niin kuin erinäisissä kansainvälisissä tutkimuksissa, että täytyisi panostaa sosiaalisiin tekijöihin, joka on terveydentilaan liittyvä tämmöinen avaintekijä. Ja lyhyesti johtopäätöksenä, että tämä oli nyt tämmöinen vähän terveydenhuollon näkökulmaan liittyvä vaikuttavuuspuheenvuoro sosiaalityöstä, niin johtuu juuri siitä, että näkisin tosiaan Juha Teperin tavoin, että meidän täytyy pureutua näihin juurisyihin ja sosiaalityössä nyt erityisesti ja sosiaalialalla löytää ne meidän yhteiskunnalliset tavoitteet ja meidän yhteiskunnassamme terveydentilaan, sairastavuuteen, kuolleisuuteen ja näin poispäin vaikuttavat sosiaaliset tekijät, joihin panostamalla voidaan kyllä todella säästää, jos halutaan näin tehdä. Mutta kuten tässä nämä ranskalaiset viivat lopuksi näyttävät, niin me tarvitaan tiedonkeruuta. Meillähän ei sosiaalityöstä tällä hetkellä kerätä oikeastaan mitään rekisteritietoa. Meillä ei kerätä tietoa, paljonko siellä on työntekijöitä, minkälaisia asiakkaita siellä on, minkälaiset ongelmat asiakkaalla on. Meillä ei kerätä oikeastaan mitään tietoa. Että kun me tehdään THL:ssä näitä rekisteritutkimuksia sosiaalityön vaikuttavuudesta, niin siksi me ollaan kehitetty tämä avainmittari, joka edellyttää tietysti integrointia näihin asiakastietojärjestelmiin. Tällä hetkellä me kokeillaan sitä hallituksen kärkihankkeena olevan osallistavan sosiaaliturvan hankkeessa. Ja ollaan tehty muissakin hankkeissa avainmittarin testauksia, mutta avaimen ohella me tarvitaan kyllä sitten rekisteritiedonkin kuntoon saattamista ja tietojärjestelmät. Tässä oli tämä mun lyhyempi puheenvuoro. Mä ehkä pysyin aikataulussa myös. Ja lähteitä sitten löytyy tästä lopusta. Kiitos.
jos Minna, se oli ammattilaisen työtä, mittaan tehty puheenvuoro, ihan selvästikin. Meillä voisi olla jopa aikaa muutamaan kommenttiin tai kysymyksiin tässä kohtaa ja siinä. Joo, kiitos Anne Puumalainen FCG:stä. Tässä tuli erittäin hyvin esille tämä yksi näkökulma tähän vaikuttavuuden mittaamiseen, eli että jos ei tiedetä, ketä autetaan, ketä ne asiakkaat on tai minkä syyn takia he on siellä palvelujen piirissä, niin on hyvin vaikea myöskään mitata mitään vaikuttavuutta. Eli ensin pitää niin kuin saada jollain lailla nämä tietokannat kuntoon, että tiedetään ne ongelmat ja ne on jollain lailla laitettu jonkunlaiseen segmentointiin tai ryhmittelyyn, ennen kuin voidaan katsoa sitten vaikuttavuutta niin kuin ainakaan ryhmien kohdalla. Vastaan ilmeisesti oli tähän kommenttia juuri näin. Okei, ja siirrytään eteenpäin. Meillä on sitten vaikuttavuus.